Se, miltä täällä kirkkosalissa näyttää, sillä ei ole oikeastaan mitään väliä. Se on ihan ok, että täällä on kaikenlaisia koristeita, mutta se olisi ihan yhtä ok, jos niitä ei olisi. Se, millä on väliä, on se, mitä pappi sanoo tuolla edessä. Sen pitää olla evankeliumin mukaista. Yksi asia, missä tämä pätee, on semmoinen kuin messuuhriajatus. Ehtoollinen nimittäin, se on jotakin, mitä Jumala lahjoittaa meille ihmisille. Siinä ei ole mitään, mitä ihminen lahjoittaisi Jumalalle. Näinkin kirkossa on opetettu. Jos sä haluat tietää, mitä tämmöinen messuuhriajatus oikeastaan tarkoittaa, niin luepa tämä artikkeli.